yksi kesän huippuhetkiä Kokkolassa on tietysti perinteinen katusähälyturnaus ja taas kerran jamaikalaisia vieraita. Netissä jo nähtiin aikaisemmin, että minkälaista se on ilmoittautua katusähälyyn. Ei se nyt ihan niin vaikeaa oikeasti ole kuin mitä Cool Runnings joukkueella, mutta eka peli pojat takana päin. Turpiin tuli niin, että melkein tukka lähti, mutta kuitenkin rastat edelleenkin tiukasti päässä kaikesta huolimatta. Mikäs meni pieleen tässä ensimmäisessä pelissä? Ei siinä mennyt mikään pieleen. Otettiin vaan lämpöä tuohon alkuun, niin seuraavassa tullaan sitten. Uskotteko vielä, että tästä tämä teidän pelin taso nousee? Välillä tuntuu, että säännötkin oli pikkusen hukassa. Ei, mä sanoisin tähän kyllä, että taso tulee nousee pykälän verran alaspäin. Että ei siinä varmaan lähdetä hakemaan uusi lämpö tuosta tähän uuteen peliin. Ja olisiko me noustaan tuolta kyllä niin kuin savupilvi? No kuinka te olette valmistautunut tähän turnaukseen? Kuulin vähän huhua, että tässä on pitkä tämmönen kostean paikan leiri ollut teillä alla. Kyllä, meillä pitkä reissu oli tuossa ja treenattiin kovasti. Ja sitten tosiaan tämä meidän tukikohta, niin sieltä pyritään saada se lämpö tähän kylmään Suomeen. Että sieltä lähdetään aina matsiin yksi peli kerrallaan, yksi maali kerrallaan, jompaan kumpaan suuntaan. No mitenkäs nämä Kokkolan jamaikalaiset, kun teitä on suhteellisen vähän, niin eikö se ole tämmöisessä pienessä kaupungissa olla aika hankala tuommoinen rastamies? Ei ollenkaan. Tää on ihan helppoa hommaa täällä. Erottuu joukosta hyvin, niin se on oikein hyvä juttu. No mites tuohon toiseen otteluun? Teillä on tämmöiset urheilujuomat tuommoisessa komeassa. No samaan sen. Ampiani kaulassa. Niin, otetaanpa taas yhteydet takaisin kuntoon täällä. Jamaikalaiset rekerytmin tahtiin suurin piirtein tallovat meidän johtojen päälle, niin meni lähetys poikki kansainväliseen kuvayhteyteen, pieni särö ja häiriö, mutta se ei haittaa mitään. Teillä on ilmeisesti urheilujuomat sitten pakattuna tämmöiseen vähän erilaiseen juomapulloon. Kyllä, meillä on totuttu siellä kookosmaitoa litkimään, niin samoilla lääkkeillä mennään kuin kotomaassakin. Sitä ei ole millään sitten sen kummemmin terästä, että se on pelkkää kookosmaitoa. Niin. Niin, okei. Mutta hei, teillä on vielä ainakin kaksi peliä jäljellä. Onko teillä toiveessa vielä mennä jatkoon vai onko homma niin, mitä jos nyt vähän vakavasti Cool Runningsista puhutaan, niin teillä on jonkunlainen viesti näille kaikille ihmisille, jotka täällä katusäilyssä joka vuosi on, ja kaikille joukkueille ehkä jonkinlainen tärkeä viesti? Joo, kyllä meillä on niinku teemana on se, että tämä on mennyt vuosien saatossa, tämä on mennyt niin vakavaksi tämä pelaaminen, ja täällä on liukas asfalttialusta, ja ihmisen iho sitä vasten, niin se on vähän huono yhtälö, niin me ollaan tässä vuosien saatossa, kun me ollaan pyöritty täällä, niin huomattu, että tämä menee aivan liian vakavaksi. Siksi me ollaan lähdetty tämmöiselle, vähän voi sanoa hölmöilylinjalle, että jokainen vähän ottaisi takaisin ja muistaisi, että tarkoitus on hauska päivä, hyvä ilma, hyvä tunnelma, niin pettäisi vaan hauskaa porukalla ja lähdettäisiin sitten illalla uusiin suuntiin, että ei tämä niinku tarvitsisi olla niin maailman vakavaa hommaa. Teillä on tämmöistä hauskaa ja viatonta hölmöilyä, mutta mikä ihan oikeasti, jos mietitään tätä katusähälytapahtumaa, niin mikä teidän mielestä on kaikkein niin kuin typerintä hölmöilyä, mitä tuolla kentällä tai kentälaidalla voitaisiin tehdä? No, oikeastaan tossa on tietysti se, että lähdetään pelaamaan aivan liian tosissaan. Niin kuin tässä jo coach Irv sanoi, niin tuo asfaltti on kova ja selkään ajoja ja muita, että salibändiä jos haluaa pelata, niin sitä pelataan kunnon hallissa, mutta täällä näin, niin tosiaan niin kannattaisi kunnioittaa sitä vastustajaa ja antaa sille ehkä tilaa tehdä niitä omia juttuja siellä vähän enemmän ja sitten ottelu lopussa katsotaan, että kumpi teki sitten enemmän maaleja ja kätellään ja hyvä mieli kaikilla ja näin. Olisiko paras, että tämä paras urheilujuoma olisi se teidän kookosmaito, että joskus tuntuu, että kun täällä nyt vähän hauskaa pidetään, niin joillakin sitten se miestä vahvempi menee vähän yli. No joo, kyllähän niitäkin tietysti sattuu ja totta kai toivotaan, että porukka ottaa sitten taas siinä mielessä tosissaan tämä homma, että ei lähdetä sille linjalle sitten leikkimään, että kentällä voi sitten vähän leikkiä ja pelleillä ja pitää hauskaa, mutta ei lähdetä sillä asialla leikkimään, että siinä mielessä kookosmaito on aika jees homma. Hyvä, kiitoksia Cool Runningsin kaverit tärkeästä viestistä kaikille meille. Jaman! Jaman! Mennään ottaa lämpöä.